aika varma, että se on joku Brawlin moodi. Oletteko se koskaan katsonut semmoista telkkarisarjaa kuin Daria? Kattelin itse asiassa eilen illalla aika siistin pätkän, tota, kun IDDQD pelasi tota, Overwatchissa. Tota, no se pelasi kaikennäköisiä hahmoja, mutta ne pelasi nimenomaan King's Rowea toi offensivee toi Mersynä. Se ei käyttänyt mitään muuta kuin pislaa ja pressas kertaa. Tulee aika hauskan näköistä. Kysymys, toimiko se? Joo, siis se voitti jokaisen matsin, mitä se pelasi. Se saattoi tietenkin johtua siitä, että tämä kaveri on EU Top 10 pelaaja ja se pelasi jollakin Smurfi-accountilla, jonka ränkki oli 1000. Uh-huh. Sen ränkki nousi 100 joka matsin jälkeen. Vaan että easy mode, engage. Siis miten se nousi 100? Sen takia, koska se pelaa hahmoja, joille se saa ihan uskomattomasti aikaa. Ei nyt pushaa aikas kovaa. Kioski tai juosta yksi tyyppi. Divakin on täällä meidän puolella. Rikki! Diva itsessään kioskis. No se... Nyt tarttis vähän kosketus. Joo, se on joku soldierin pointti, mä kuolin. 4 pointilla. Sori Valkilla, kun mä en tajunnut, sä kuolit niin yhtäkkiä, mä en tajunnut, että sun siellä. No ei nyt tommos tarvi anteeksi pyytää. Ne charges pointilla, täällä on Diva ja Reiska. Soldieri talossa, kioskissa. Mulla on isot sarket tässä ja pian tuo. R-kioskilla on soldieri. Siinä on. Sais sieltä vaan niitten supportit kuoliaaks. Juu, mä tapoin. Pysykää siellä, mä matkaan, mulla on ulti. Okei. Okay. Oh, vittu. Kiiva ulti puske vähän. Kantti miettii Diva ylhää. Jokainen sekunti on arvokas. Kaikki sekunti mitä hidastettiin. That's all we need. Mä olin ihan sen pointin vieressä. Muistakaa, että riittää, että on vaan 100% win rate. Ei tarvitse yrittää yhtään se kovempaa. Also, mä tarttisin HP. Mä olin vähän jumissa, mä päässyt. No, sä sait ultistoa ainakin osa sinne. Mä en kuolla. Tän mukaan mä tapoin itteni, mutta ei sekään pidä paikkaa. Se rakentuu. Ai jaa, se pinnas mun suoraan tuhoa suoraan. Mä luulen, että mun pitää ottaa varmaan joku tankki tai jotain, kato, kun ei meillä ole tarpeeksi miittiä. Ei me pystyt hidastamaan niitä yhtään. Joo, ei. Mutta suoraan niiden diivaa. Niillä on toi Super Ana, joka tappaa meidän hiilet ja boostaa niitä. Mikä Super Ana? Ei meillä mitään Anaa meidän tiimissä on. Heillä. Mä en saa hiiliä, mä kuolen saman tien. Mikä vitu tanki mä ota? Diva. Okei. Kobi. No Ana on diiva juu. Mulla on ulti mukaan. Kyllä pian loppu.
Divalo. Okei, mult me ajos toi. Diva tuolla ylhäällä teke on. Pidäkö mulla on toi sieltä, jos saa olla sen divan kanssa. Joo, hyvää yötrunkkari. Ei oo. Hyvä kilpi. Millä vitulla se kilpi kesti se? Ei, mut millä vitulla se kesti se? Se ottaa kaiken lämmön. Kaiken tämän on siis tullut. Ei spilla yli. Joo, ei. No niin, nyt alkaa toimia putkin. Vittu, ei taas pois. Aha. Ai saatana, mä tipuun koko sarjassa. Diva point, divari. Hyvä, hyvä. Oi vittu, mulla ei oo mekhaamaa tulos. Antotti. Oi hyvä. Miltä rikki shieldi? Diva tuo mega. Tolla ei pitäis olla shieldi. Mulla on ulti valmiin. Joo. Mulla on isot prosentit, mä tän nyt paljon tämän ulti. Aa, mä kuollut, mä tipuin. Siinä on mennyt ulti. Diva on pointilla. Diva rikki. Diva kuol. Joku tuolla ylhää ehkä. Läri oikealla. Varokaa, teistä on nyt neljä siellä. 30 sekkaa. Tracy vissi. No, Tracy. Nyt ne pushaa, force push hyvä! Body block, motherfucker! Hyvä. Nyt pian kun me vaan saatais sen. Sairas deskunnas lopuks. Joo, kyllä sitä vaan miittiä tarvittiin. Jaa, ei se mitään. Vaan, niin, ne vaan voittaa. Se on vaan se päätös, minkä päättämiseen meni liian kauan. Mm. Mun mielestä, siis tuo oli hyvä, että tuo vaihtoi se Hanson pojas. Siinä oli niin hankala ampua sitä, kun hiilut ja sit siinä oli niin paljon lihaa välissä, että ei Hanso olisi saanut niin. No itse asiassa Hansohan on ainoa hahmo, mikä tossa olisi toiminut ihan hyvin niinku ultikomppin, koska... Niin on ultin, mut ei se... Niin, siis niin, sitähän varten sä Hanso otat. Sä otat näkyvyyttä, sä otat se ulti. Se on niinku se Hanson pääfunktio. Sä voit vaan tykit niinku roiskii ulos niitä nuolia.
Niin siis se sarjakuvihansa. Joo. Joo, mut mun mielestä siis vaan, mun mielestä Solttukan toimii paremmin nyt tohon. No todennäköisesti se ei välttämättä vaan ollut hirveän hyvä Hanso. Mut siis hahmopikki, mut se oli niinku hahmopikki, ne ei ollut huono. Joo. Hyvä Hanso on eri Hanso. Joo, Hanso on ihan vitu vaikea hahmo. Niin jo. Yeah. Tiedän kyllä, että on jotain henkilöitä, jotka on eri mieltä tästä mun kanssa, mut toi... Mut kyllä se vaan niinku on, et... Jos sä haluu pelaa täysin läpällä, niin kyllähän sä sit voit vetää Hansolle ihan niinku kieli poskella vaan, mut... Sit niinku... Mitenkäs Torbilla tällä hyökkäyksessä? Se on ihan vitu hyvä, niinku... Sen jälkeen, kun ollaan saatu puskittua ja saatu avattua toi kartti, mut... Jos toi nyt on Torb, niin se on Torb. Ei se oo yks meitä. Katsotaan. Ei, mut siis... Katsotaan, mitä käy. Siis tää voi olla pushaava defensa. Ei se oo niinku, ei se oo ideologisesti, siis mun mielestä ei siinä oo mitään vikaa niinku strategiana. Mut se on vaan vaikee utilisoida randomia kans. Meillä on toi Diva hotelli kakkoses. Okay. Diva otti aika hyvin hitti. Mut nyt painakaa heti mieleen, missä se Torbin vehje on, jotta te voitte perääntyä sen luokse tarvittaessa. Joo, se on tuossa hotellia. Koska muutenhan se olisi täysin turha, jos te ette hyödyn sitä. Diva oikee, Diva oikee. Siellä on sit toi Anaplatti. Soldier low. Ja hotelli tuo noin. Mitäs? Oos. Kuoliks sä vaan, eikö sä ole siellä? Ui vittu. Tässä vaan sen kanssa tapalaa. Okei, nyt meillä on aika hyvässä paikassa Senu, nyt puske. Tuo, mikä se pieni talo, missä on taisi? Eiku siis, Junkratti vasemmin. Kaikki on kuollut paitsi minä. Oikea. Mulla on ressi. Joo, se on hyvä. Mä en tiedä, ei siellä pissi menny Anna ulkilja. Rotta. Never mind, Rotta. Rotta low. Soldier miltä ei kuollu. Mä oon kuollut Lance Pointu. Noi. Pointti! Yes. Nice. Okay. Mä en ottaa hiukan vastaan. Mä en viitti. Mä haluun vaan ottaa tähän mahdollisimman nopea käpi. Oikee! Okei, mä menen ottaa vastaan. Flätil suoraan on Junkrattit ja... Diva suoraan. Joo, mut... Mä en saa Divaa tapettua, mutta pitää vaan... välttää sitä. Rätti! Ei mitään hätää, ei se tappanut kuin kaksi meistä. Solttu ihan vitulla oli. Pääskö alas? Niitä räätti on kuollut. Ilman meidän takan. Niitä soldieri on kuollut. Mä etän ulti ja jään heitä. Sitten mä katsoin, että ne kaikki kolme. Joo, mä vaan satoisin. Mä menen perään. Niillä on Faara. Vain bot suoraan edes. Ha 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 ha, I
Panssakaan paska. Varalou. Lucio. Lucio dead. Kiivari. Vara yläpuolella. Missä? Vara laiskuolella. Ei tippunut. Lucio pointe. Sulla ai sulla on hieno tää asu. Uskekaa. Hieno. Ihanas toikin tuohon. Pehana toi torpe on hieno. Toi skini on vähän vitu hieno. Harmittaa, kun itse saa se tota. Joo, se on. Vaikkei sillä paljon pelakkaa, mutta se on kyllä kumminkin hieno skini, mitä tuolla. Ensi jouluna taas. Joo. Internetin tiimi liikaa. Mä tässä nettiä taasin seuraamaksi. Joo. Siinä ei hyvä ollut. Se oli hyvä torppa. No. Olkoon sit, jos te ootte sitä mieltä. No, sanotaan, että mä pelkäsin pahinta. Mut sitä ei tapahtunut. No siis, ja varsinkin vielä randomit. Siis se on tietty asia, minkä helposti iskee päällä, kun pelaa ihmisten kanssa, toi, tai, jotka on valitteen hahmojen jotain, niin ei osaa pelata ja pelaa niitä jotenkin tuonne. Joo. Mulla on ainoa, mulla on simppeli ja yksinkertainen tavoite. Mä vaan haluan, että Johnny hohtaa pimeässä. Like a shot in the dark. Mä haluan kans. No, se ei oo mun tämänhetkinen tavoitteeni, niin ei mitään. Ei, mutta sanotaan, että se menee siinä samaan. Ohi mennä. Ei, se on illa... 159. Enemmän kuin mulla. 159 pongoa, kun saatais. Niin. Sit se on ihan hohtais pimeäs. Näyttää vielä paremmin tiet ton. On ton Mercedes. User disconnected from your channel. Sinne meni. User entered your channel. Ja sieltä se tuli. So much has changed in such time. Just as has been written. Tämä on aika siistiä sinänsä, että jos mä disconnectaan niin sillä, että mä vedän itse niin, tai kirjoitan ton network devicein, vaikka mä en sit takas samaa liipeä, tai mä toivon itse asiassa Battle.netin kun logaamaan ulos, niin mä oon silti tee parkas. Onkohan tästä muutoksia siitä, kun ne teki sen ton ja voice chat ja kaikki chat asiat Battle.netiin. Aikaisemmin mun mielestä ei kyllä tällaista. No, mennäänkö mun peli vai haluatko sä... Mä oon valmis. Okei. Muist Johnny, sun pimeys hohto is on the line here. Konste sai omas. Voin estää. Sai. No. Ehkä mun täytyy. Ehkä sun täytyy. Mä en oo vielä ees season high. Seuraavasta pitäis tulla. Teoriassa. Loitosta. Nyt tulee onneksi vähän niinku tasaisempi vastustaja kuin eilen. Joo, se on aina mukava. Pieni muutos elämässä. Joo. Eikä se ole mikään ongelma, jos tulee yksi semmonen matsi, mutta kaksi peräkkäin, se ei kyllä niinku... Ei. Ei tää mappi. Your channel was edited.
Oh, me kanava editointuu. Pistin meille lisää bandwidthia. Oh my god, Johnny lisäs me bandwidthi. Äsken äänikanavassa oli vaan 5.67 kilobittiä sekunnissa, nyt siinä on 6.43. Huomasin heti ainakin selkeän ero. Siis tää on vähän samanlaista kuin se, että mä laitoin heliumilmapalloja ja kannattelemaan mun kaiutinjohtoja. Ääneen tuli paljon enemmän avaruutta. Wait, what? Tietenkin se on ihan täysin mahdollista, että voi sekupää. Joo, totta, mutta vois sulkeako se silti tän kokonaan? Vaikka mä olisinkin sekupää. Ehkä se vähän. Vai onko semmoinen mahdollisuus olemassa, että mä oon ainoa järjissäni oleva ja kaikki muut ootte sekopäistä? Se on kaikista mahdollisimman. Ainakin omassa päässäsi. Mä tiedän, Johnny, miksi sä halusit tehdä näin vaikea. Jotta mä voin syyttää... ...tän siitä myös. Täällä on joku pitun ketsy. Joo, katso tos kortista. Ja. Niillä on faada! Sarja. Oh shit! Direct raku naamaa! On kahdella hyvä faada. Reska, Lucio. Okei, okay, sisällä. Reska. Ne puskee vauhdin läpi. Mua seurataan tällä. Vasen raukoki. Koki kiertäs vasemmalta yläkerrasta. Koki vasemmalta teki oli ylhäällä. Koki vielä. Ah niin vasemmalle menis oikein. Etuovi defe pystyy. Tästä mä kyllä. Oi vittu. Solderi pointu. Solderi pointu takan kiertää oikein vasemmalle. Onko Soltu vielä mäen takan? On se vielä. Shoulder left. Portti siellä. Vasemman rakennuksessa pitää distrekti. Vasemman portti. Ove se tulee. Soltti juoksi niitä puolelta. Ne vaihto näköjään fara pois. Mihin se vaihto? Hogi. Vai Charia? Charia kumpi siellä? Taitaa olla Hogi. Ei Hogi oli äsken. Charia ei millästä ole. Darja oli ampuus munkki. Ne vaihtui se jo aikaa pois kyllä sit. Niin. Okei. Hogi ultas keitillä. Soldier low, se on porta. Darja pointilla. Mä oon kuollu. Kuolin. Pressi. Vittu mä en. Anna Lucio point. Ai, mä oon kuullut. Kantsiks vielä mennä, eiks joku tilanne? Ei kannat vissi enää. Nyt ei ainakaan silleen näketä. Tehdään silleen, että koitat käyttää jatkus kyllä tai ei ton suhteen. Joo. Et sit kun sä vaihdat mielle, sit sä sanot, että ei enää, tai you know, ei. Mut siihen asti kun sä oot sitä mieltä, että kantsii mennä, niin sit se on vaan go. Yes. Ovel tulla. Reska keskel. Darja keskel.
Hogi, vasen tekki. Lattial tippu Lucio. Lucio portaat. Vasemmalla aika paljon tyyppejä. Keskellä. Lucio low sillaan. Sillan päällä on soldieri. Aa, oh, Hogi haki. Mä tiputin se soldieri. Aha, Hogi saanut. Ai vittu, sit mä onks se suoraan se ulti ja nyt se nyt on itse. Ah. Voi vetää sinne se ulti. Soutta vaan sinne. Sold to dead! Ei vittu, siellä on Ana vielä vasemmalla. Hogi over! Ja Solder tippuu alas, mut sillä on ulti. Mä kuolen. Jokainen sekunti on arvokas. Soldieri tuolla oikealla. Never mind, mä varmaan enää. Onkin vasemman ulti. Nyt täytyy mennä pointille. Perse. Kaks minuuttia 15, tämähän ees. Riittää, että me saadaan viimeisellä sekunnilta. Me saadaan silti sit vielä minuutti. Mä luulen, että mun vaan kantsis tohon loppuun ottaa oikeesti Torbjorni tossa mapis. Para on ihan vitu hyvä, ehkä paras ikin, mut sit taas Torbjorni on kaksi tepsiä yhtä aikaa. En osaa sanoa. No mä pystyn tos tekemään paljon yksinään Faral, mut mä peikkaan silti, että Torbjornilla pystyy tekemään enemmän yhtä aikaa, koska mä pystyn tekemään jatkuvasti dunkkuu itsessään. Senu tekee dunkkuu, sen lisäksi mä pystyn antaa armoria. Et se on vaan niinku... Se on kyllä hyvä, joo. Et se ei oo joka ikisessä mestäs parempi, mut tuolla kyllä. Jos me päästään niin pitkälle, että pitää defeä uusiksi tossa, niin... Mä mietin, että tohon alkuun voisi ehkä ottaa suoraan Torbjorni. Mä heittäisin sinne niin kiveluo. Niin se ei suojaa heti sitä ovea, mutta se suojaa heti, kun kaikki, jotka tulee, koittaa tulla läpi sieltä yksinään. Totta. Täällä olisi vähän hiiliä, niin mä koitan sniikkaa. Ei ne suojaa tuota koko ajan. Niin meidän tiivaan. Mä pääsin läpi, mut mä menen hakee täältä takaa hopea. Ai nyt jäti. Soldier on kuollu.
Amenus pointil diva kans. Joo. Yes. Meillä on Ana täällä, Ana karkas pointilta, me otetaan pointti. Mä kuolin. Jesua on pointti ulkopuolella. Mä kuolin pointil, mut ne on kaikki pushhantunut pointil nyt. Vittu hoki mukaan. Hoki ulti. Mä oon käyttäny mon kultiin. Me saatiin yks pojo haltuun, mut se ei oikein... Ketä siellä on? Siellä on yks piste jo. Soldier deck vasen. Pinnattiin. Ai vittu, meitä kans. Meillä on ainoastaan divasen. Ai vittu. Nyt pitäis... Soldier on kuollu, mä menen pointille ihan just. Joo, mennään sitten. Pa, sol... Seiska miltä ei kuollu? Vittu, että Ana saa poistua tekemälläkään. Vittu, kun tuo Ana hiilaa niin saakalisti. Toi oli muuten viimeinen peli mulla teillä, mitä kello on. Okei. Moro. Hei. Mitäs Jeesus? Meillä on vielä. Mitä? Voin pelata myös. User disconnected from your channel. Let's see. En illo jackpot. Tää ei mysteeri. Mm.
Okei. Okay. ongelma. Pystyttäisiköhän me pelaa yhdellä hiilulla? Tietenkin. Kyl... Joo, meillä on side healerin ja myös soldieri tossa. Niin, ja Hogi pystyy hiilaan ittees. Mm-hmm. Mei pystyy hiilaan ittees. Darja on puolet armoria, joka korjaa shieldia, joka regenii. No, kaikki hiilit taitaa kyllä hiilat itseään, että sen puolesta nyt ei oo... Joo. Normaalisti. Pitäis tulla ongelma. Tietenkin se auttaa, mutta... Tekillä on soldieri. Tässä kyllä huomaa, kuinka hyvä Lucio on näissä mapeissa, kun ne pääsee sen niin paljon nopeammin hyökkää homma haltuun. Tässä on hiilinauri. Ai joo. Se tyy diskoakaan kaikki aina. Okei. Okay. Täytyis päästä sinua. Tuolla näköjään tuo... Voimalla ihan vieressä. Hei. Tää ei toiminut nyt yhtään. Meillä ei yhtään damaa eikä meillä ole yhtään kestoa. Tehdään jotain vaihtoehtoja. No, alkuun me tarvitaan jonkunnäköistä kykyä puskea läpi. Ja se nyt ei tuu ainakaan tapahtumaan vähentämään läskiä. Oi vittu mä... No, ihan sama.
Niin mä luulin jo, että sä pidät kumminkin vielä silti sen. Niin, ei enää. Mä en tiedä, onko se mitään väliä. Me ei pysty saamaan mitään aikaiseksi, tää on vaan GG. Voittakaa nyt vaan henkisesti unohtaa tää matsi ja varautukaa vaan seuraavaan matsiin. Autopilottin päällä vaan ja... This fight is not over. One shot, one kill. Round two, loss. Sitten kolmas yritys. Kuten sanoin, kansi unohtaa tämä matsi jo. Sä otat vaan, sä otat vaan turhaa henkistä damagea yrittämällä tämmöisessä matsissa. Kyllä mun puolesta voidaan vielä yrittää, täällä on mitään hävittyä. Joo joo, jos sä oot valmis ottaa henkistä damagea, niin that is fine. Mut, joo, kyllä mä en valmis. Mut meitti on ainakin giving up. There's nothing left to take damage. Ei mä suosittelisin, että meidän kannattaisi vaan kaikki ottaa depsia, niin kuin ei mitään healeria, ei mitään läskiä, pelkkää damagea ja ihan vaan läpää. Koska se voice toimii, siinä on aina se pieni chanssi, että semmonen täysin järjetön, täysin retardi setti voi toimii. Koska mikään, mitä me tähän mennessä ollaan tehty, niin ei toimi. Tietenkin vaatis sen, että meidän pitäis, you know, mennä. Tehdä juttuja. See the world. Uusia vihollisia.
Sieltä tuli sympatia lopussa. On sekin mahdollista, että näihin kelloaikoihin niin tämä ei vaan osaa löytää kunnon matseja. Kuitenkin on mahdollista, että tähän aikaan on vähemmän pelaajia, jolloin, jotka pelaa samoin pingialueella kuin me. Käytännössä tämä hakee Euroopan alueella. Toki sitten se, että toi... priorisoiko se esimerkiksi tota, pikkasen matalamman pingin sen tarkemman rankin jälkeen. Okei. Aamu 7 Suomen aikaa. Pointtin ei ollut mikään muu kuin se, että onko tähän kellon aikaan yhtä paljon pelaajia kuin esimerkiksi 3 tuntia sitten. Aika sanoa. Suomen alueella veikkaisin näin niinku keskellä viikkoa vähemmän. Mä veikkaisin, että vähän niinku joka puolella keskelyä, että olisi vähän vähemmän pelaajia. Euroopankin alueella. Joo, joo, mutta mä... järkevät pingit, niin meillä on plus-miinus tota, 3 tuntia Suomen aikoihin aikavälisiä. Okei. Okay. Eli sanoisitko sä, että jos puhutaan pelkästään Suomen pelaajista, niin Suomessa voisi olla silleen niin kuin 11 aikaa täysin sama määrä pelaajia kuin 8 aikoihin? En. Okei. Okay. Eli... oli miten oli, todennäköisesti jos me pelattaisiin 2 tuntia aikaisemmin, tai 3 tuntia aikaisemmin, tai 5 tuntia aikaisemmin, niin pelaajia olisi mahdollisesti enemmän. Kyllä. Okei. Okay. Eli on täysin mahdollista, koska nytten on vähemmän pelaajia ainakin teoriassa, oletettavasti, potentiaalisesti mahdollisesti, niin tämän on vaikeampaa löytää meille matsia. Tasaväkisempää peliä. Näin mä sain. No. Mä en tiedä tasaväkisyydessä, mutta semmoset, missä on mahdollisuudet voittaa. Se on tuolla aika. Se on soltu näköjään. Kuuttaa hakea ensin oikein. Diva pointil. Käsin haluan katsoa metsä. Meidän tankit kuoli.
duppaamaan vielä. Jep. Nyt kun toi... Pikkas hyvinkin tuo sen tomalle näin on kyllä. Ispavinnonnu. Hyvääkin sun. Oikealta kello. Tiiro.
Haa. Hyvä on. Kuhu. Siinä nyt tuli overtimea kerrakseen. Siinä oli jo. Paljon vapaita slotteja. Enpä odottanut, että voitettiin tota. Tai vedettiin loppuun. Mulla jäi kyllä varmaan jo se edellisen matsin jälkeen semmonen olo, että mä otin jo liikaa mental damagea. Mä olin jo luovuttanut ainakin ton matsin suhteen ihan täysin. Mä olin ihan täydellä autopilotilla. Se oli kyllä vähän yllättävää, miten se sitten pikkuhiljaa pääsi siitä toi etenemään siitä peinikseltä eteenpäin. Joo. Ei se mitenkään niinku poistavasti riittävää. Tärpeeksi hyvin. 5-5. Mut joo, tää on kyllä varmaan mun vika ihan vaan sen takia, että jos mä pelaan näin päin vittuun nää matsit, niin ei tässä ole mitään järkeä. No mä, mun vika kans. Niillä on Faara ja Mersi. Ja Hogi. Soldieri tuo pitkä. Faara on dead. Para low. Para on yhä low. Vittu kun mä sen lataan äsken. Koitaks sä ampuu sitä nappi pohjois sitä Faraa? Ei kun mä lataan siihen, niin sit mä osun pari, sit se vaan tippuu pyykkässä. Me takano hogi. Hogi ultas. Hogi on low myös. Niitä reiska kuoli. Kuolis pelis, parra. Ei ku sit se nousee uudestaan täältä vähän. Para yläpuola. Para meidän puola. Jaa, se oli tosi pää. Soldieri meidän puola. Mä tähän peluntapaikkaan. Kyllä. Soldier. Dead. Mersi meidän puolella. Vasemmalla. Keskellä. Mersi body shot. Mersi kuolema. Joo. Pestaa. Rikki. Kuoli. Me takan soldieri alhaalla. Käytävässä. Tuli pois. Sunnakin on pohjalla.
Ei, se on ihan siihen. Vai vittu, solttuja. Vasen, vasen. Me keskellä on. Hyvä. Hoki tos vähän. Never mind. Oho, mä kuolin johonkin. Tässä siellä yksi. Joo, mä tiedän, en oo sitä, en oo mennä kauan mäkään. Mä en oo sen liikkuu. Hieno. Siellä on kioskis, Mersi. Polttu pois. Ja pushaa. Joo, mä kosken. Hyvä. Raimu. Hyvä. Sinä olisi sitä tekemisen meiliin. En olisi odottanut, että me oltais voitettu tota. Kyllä tossa tuli vähän semmonen niinku second win to matsi aika, mut... Vähän tuli. Play of the match. Nice, nice. No mikä ultipaikka. Siitä tuli paljon demokia. Uuteen nousuun. Joo, kyllä mä näkisin silti, että vaikka mulla nyt on se vähän semmonen olo, että joo, mennään pelaa lisää vaan, mutta veikkaa, että se on semmonen, joka menee ohi. Huomenna, jos ottaisiko tätä vähän aikaisemmin. Joo, ihan käytännössä on Johnny's key, että mihin aikaan Johnny pääsee. Ei silleen, että mä en halua mitään pressureja pistää Johnnylle, mutta se on vaan, että... Ei me aikaisemmin, en mä ainakaan lähes pelaa ennen kuin Johnny tulee pelaa. Niin onks sulla Johnny jotain töitä, että... Joo, mä en kyllä siis semmonen muutu tuntuma, jos tota... Mä käyn pystyä. Mitä erikoista, niin uuden aikoihin pystyis aika sillä, me ollaan varmaan tulta. No ei mitään sitä, katsotaan tilanteen mukaan. Joo, mut mä striimaan johonkin 8 asti varmaan, että mä en itse ennen sitä pääs pelaamaan. Eli se ei ole minusta vain kiinni. Ei. No yleensä se on ollut silleen, että jääpä ei pääs kauhean aikasi pelaa. Ei sitä kyllä koskaan aikaisemmin edes koitettu edes yrittääkään, et you know. Totta sekin. Pidetään se 8 vaikka mielessä. Kuunnellaan tuolla tota, Battle.netin chatissa, kun siellä kaikki ainakin on. Kaikki olet siellä joskus. Kyllä mä siellä silloin on, kun mä oon pelaamassa. Totta. Onko? Tämä juttu laittaa päätiä kulkevasempaa. Kuulin äsken universe. Kuulit äsken universumi vai unia? Universumina.
Siis jännempää kuulu uniin silleen etukäteen kuulokkeista. Kuulen 2 tuntia etukäteen, mistä mä tulen näkemään. Niin. Sä voisi tietenkin olla, että sä vaan näet unta sen takia, kun sä kuulit siitä ja, you know. Mut sit taas, mitä jos se onkin toistepäin? Tai jos. Mm. Ei mitään, kiitos. Hei. Hei. User disconnected from your channel. Tänkki on 30 pistettä korkeampi kuin... No... Ei se kyllä taida olla yhtään korkeampi sulku, mistä me aloitettiin, varmaan vähemmän. Se on korkeampi kuin siitä, mihin me jäätiin. Me käytiin korkeampi. Ok. Odottiin sieltä myös. Me ei lopetettu voittoputkea. Mm. En mä suosittele oikein miettiä sitä ihan realistisen tavoitteen. En mä siis tarkoita, että se on epärealistinen, mutta se mitä mä tarkoitan, että eikö sitä kannattaisi miettiä semmoista tavoitetta. Että ei kannattaisi myöskään yrittää liikaa. Jos oot nähnyt semmosia tyyppejä, joilla se ränkki on ihan helvetin tärkeä, niin sä varmaan ymmärrät, minkä takia se ei ehkä hirveän fiksua pitää sitä hirveän tärkeän. Joo, tossakin oli esimerkiksi se toi se mappi, mikä me hävittiin kaikkeista raskaita, niin se mitä mä huomasin, että meidän jäbät ei vaan uska lähteä. Se on vähän niinku semmonen, että heti alusta asti meidän tiimi opetettiin siihen, että ei tee kanssa niinku puskee eteenpäin. Niin sit ainoa siellä, joka oli siellä kaikki edessä, oli sit yksinään minä. Muut meidän tyypit vaan jäi jonnekin sen niin kulmataan vähän, kun katsoi, että onko se nyt turvallista tullut pois täältä, mutta ei se vaan toimi silleen. Pitää mennä. Ei ole muita vaihtoehtoja. Jos et sä mene suoraan päin, niin sit sä menet sivukauppaan, mutta aina mennään päin. Tämä on kuitenkin peli, missä pitää tappaa viholliset, pystyy käppää pointti. Ei ole vaihtoehtoja, se on vaan, millain tää toimii. Et siinä olisi niinku... Näyttäisi siltä, että kyllä toi niinku Lucio vaan menee noitte. Se on vaan liian hyvä. Tai ei liian hyvä, mutta silleen niinku... Se on helppo saada tiimi juoksee vauhdilla, kun on Lucio. Menee oikeaan paikkaan kans, koska kaikki haluaa kuitenkin hyödyntää sitä Lucio speed boostia, niin... Ehkä meidän pitää alkaa miettiä semmosia niinku tilanteita, että pitäisikö mun sit ottaa joku Lucio tai jotain. Tai sit sun. Minkälaiset hahmot sitten siihen? No en mä vittu tiedä. Kyllä mä Faraa pystyn pelaamaan niinku Lucionkin kanssa. Toki varmasti. Mut toi... Miten siis... Mä ainakin toi... Tykkään tosta toi Divan pelaamisesta. Diva on hyvä kothi. Voihan mä ottaa silleen, että mä otan Lucio, sä otat Diva ja... Kun pitää miettiä tätä silleen, että kuitenkin meillä on ne 2-3 randomia mukana, niin pitää miettiä, että millain me saadaan tätä hommas kulaa silleen. Siis tää on vaan niinku probabilityissä. Ne randomit saattaa ihan vittu hyviä tai ne saattaa ihan vittu huonoja tai jotain siltä väliltä. Niin mikä niinku nostaisi parhaimmat chanssit? Mä luulen, että Lucion pelaaminen kothissa olisi kaikkeista paras. Jos on hyvä hogi-pelaaja, niin sekin, mutta jos Divakin taittuu, niin totta kai vittu, Diva on ihan vittu hyvä kothis. Just se mobility takia. Eli voitaisiin jatkossa miettiä, että otetaan, mä otan Lucio ja otan Divan kothin. Pitäis... Joo, just se, että mappityypin mukaan. Ja sit me katsotaan sen jälkeen, että jos me mietitään Konstaa ja Jesseä, niin... No mun mielestä Rätti on ihan paska kothis, niin kuin yleisesti ottaen. Ehkä mappikohtaisesti saattaa olla ihan hyviä tilanteita, mutta niin kuin, mun mielestä Rätti vaikuttaa aika helvetin huonolta hahmolta niin kuin suurimpaa osaa tilanteista. Jos ei ole tota Depsiä, niin
mä tiedä, kuin hyödyllinen toi Reinhardt on. Mä en vaan tiedä. Et jos vähän tai... Jos sulla on Lucio... Korjaa, sulla on Diva ja mulla on Lucio, niin me ei ihan hirveesti pystytään Reiskaa hyödyntämään, että se olisi niinku täysin siitä randomeista kiinni. Ja se ei ole ihan hirveen hyvä basis ottaa hahmoa mun mielestä. Et niinku, no luotetaan, että randomit hoitaa homma kotiin. Joo. No koko neljällä se tietysti on mahdollisuus, jos Jeesus pelaamaan soldieria esimerkiksi. Niin, mutta se niinku, sekä kannattavaa, että jos se haluaa pelaa esimerkiksi meitä. Ei taas hyödy siitä Reiskasta samalta. No kyllä se vähän hyötyy, se voisi nippaa se takaa, mutta se, että toi... Koi se Reiska vaan niinku... kunnoutilisointi, että Hogi olisi vaan vitusti parempi. Just, että kun, jos meillä on joku diva, niin jos Konsta vetäisi Hogil noissa mapeissa Hogi tai... Meillä olisi Hogi, Diva ja Lucio ja... Sitten jos Jesse ottaa Depsi, niin sehän voi siinä kompissa just vetää esimerkiksi meitä. Että se olisi niinku, kun se... Kothissa se Depsi ei ole niin oleellista. Usein vaan se, että kaikki tosiaan on valmis sit tappaa se vastustaja. Jos lähdetään miettimään, Luciolla on niinku nopea reloadi ja sillä on pyssy koko ajan valmiin. Divalle ei edes oo reloadi. Ja jos sä oot toi ilma mekhaa, niin se on ihan helvetin nopea reloadi. Me ei niinku sillä on nopea reloadi ja sillä on helvetin helppo osua lähitaistelussa. Hogi on ehkä vähän vaikeampi siinä kohtaa. Mut sit toinen vaihtoehto konstaloisi sit sarja. Et siinä olisi sellaisia hahmoja, kun kothissa okkupajaaminen tapahtuu käytännössä läskin avulla tai vitumoisella mobiilityllä, että pystytään olemaan useassa paikkaa pienen ajan sisällä. Niin mä luulisin, että tuossa voisi olla aika hyvä kore meillä kothiin. Lucio, Diva, Hog/Zarya riippuen vähän tilanteesta. Ja sit Mei/Soldier/... mitä ikinä se haluukaan pelaa. Tietyllä tavalla, että kyllä se nyt olisi kaikista fiksuin, niin kuin, että alkaa opettelemaan, niin kuin pelaa vähän jokaista hahmoa jollain tasolla. Helpottaa sitä kanssa, että niin kuin osaa pelaa muiden kanssa paremmin yhteen. Know your enemy, know your friend. It's just... Sulla katkesi, mitä sä olit sanomassa. Tunne vihollisessa ja tunne joukkueen kaverissa, mutta joku. Sulla taas katkes. Miks mä katkeen? Mikri liian kauas. Mut joo, siis point being toi... Runtsu. Hyvä juttu, että tuntee... Tunteit. ...kuin sen mitä meinaa. Feel the feels, joo. Feel the feels. Joo. Pekki niinkö helpompi peli, kun sä tiedät mitä vastustaja saattaa tehdä. Vai onko? Helpoin peli, kun sulla ei ole aavistustakaan, mitä odottaa, vaan pelaat omaa pelissä. Ja mun mielestä toi Roadhogit-sarja tohon aika jees. Pitää kans miettiä, että kyllähän toi niinku meidän Mercy-Fara-setup toimii ihan hyvin suurimmassa osassa karttaa, mut toimiiko se parhaimmalla mahdollisella tavalla? Voisiko se olla vähän parempi? Jos meidän baseline on Fara Mercy, niin no. Pystyttäisikö me spekkaamaan niin kuin minmaksaamaan vähän enemmän mehua irti tiettyihin mappeihin? Mä luulen, että kun quick play niin on ihan täysin arvoton, niin kuin me voitaisiin meidän quick play pelaa 1000 matsia ja sitten todeta, että hei, tää on ihan vitu hyvä taakus, me mennään pelaa toi rankedii. Niin se saattaa toimia jonkun aikaa, mutta aika nopsaa hiffalta, että okei, se kaikki kaika, mitä käytettiin Quick Plays, oli täysin arvotonta, koska tää pelataan peli vähän fiksummin. Niin kaikki tämmönen testaaminen pitää vaan tehdä rankedissä. Niinku, se on vaan ainoa järkevä. Eli just, että me pitää varmaan alkaa vähän branchaamaan. Että miettii just, että mitä jos me otetaan Lucio ja Diva ihan normimappeihinkin. Ihan vaan niinku kokeilun vuoksi, että kattoo... Koska sehän se tässä, niin kuin se, mitä me pitää alkaa miettiä, on se, että millain me utilisoidaan niitä randomeita parhaimman kyvyn mukaan. Pitäisikö me antaa niitä randomia pikkaa alkuun?
Koska me jos Konsta ja Jesse haluu pikkaa hahmot niinku jotain niinku juttuu, niin sitten pikkaa, mut pitäisikö me kans miettiä sitä, että me vaan niinku annettais randomia pikkaa ekaisen ja me rakennetaan tiimi niitten ympärillä. Mä voin teknisesti ottaa pelaa mitä tahansa, Kenny, Hanzo, nyt taitaa olla semmoset hahmot, mitä mä, mitkä ei taitu hirveen hyvin. Ja Symmetra vaikuttaa vaan tylsältä pelattavalta. Sinänsä niinku toi, että antaa toi muiden joukkuelaisten pikata ensin, niin on niin validi taku varmaan. Mut just sinänsä... ne ei pikkaa sitä hahmoa tarpeeksi nopeasti, niin sit siinä käy kans kehnosti. Totta. Se oli se, mihin mä olin tulossa. Tossakin taisi olla tokan vikassa vai vikassa, niin siellä tuli ne pikit tyyli siinä kohtaa, kun alettiin liikkumaan. Jos muut käyttää samaa taktiikkaa ja niiden välillä ei kommunikoida, kuka tekee mitä, niin... Mä ehdottaisin, että huomenna kun pelataan, jos huomenna pelataan, niin otetaan Kothi ainakin, mä otan Luciosilta Diva ja mietitään, että mitä jos me otettaisiin ihan normimatsiinkin Lucio ja Diva. Jos ei se toimi, niin siinä kohtaa voidaan, että okei, otetaan Mercy Farah. Jep. Että niinku swap it around, mut joo. Kyllä mä näkisin, että tässä kohtaa, kun alkaa tulla, meillä on ollut, me ollaan niinku stopattu aika pitkälti. Silloin kun me pelattiin kahdestaan, niin me kiivettiin koko ajan. Mut nyt kun meillä on enemmän tässä jengiä, tai voi olla ihan vaan, että nää ränkit tällä hetkellä, niin ei me vaan päästä sitä ylöspäin tällä hetkellä. Me mennään ylös ja sitten me tullaan alas. Sitten me mennään ylös ja me tullaan alas. So we're stuck here. Niin, jos me ennemmin kuin ollaan jumissa, niin ennemmin ruvetaan exploreja ja ehkä pudotaan. Mut sen jälkeen hyvältä säkään me löydetään jotain, mitä meiltä puuttuu, ja sen jälkeen me pystytään taas kiipeämään. Alright. Huomenna Lucio ja Diva ja katsotaan mitä käy.